Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä ja tervetuloa uuden videon pariin. Kausi 2021 on päättynyt jo hyvän tovia sitten. Pelaajat on aloittanut valmistelemaan itsensä jo seuraavaa kautta varten ja nyt on hyvä aika lähteä katsomaan, että mitä heittoja pääty mun top 5 kilpailuheittoihin, kilpailutilanneheittoihin, top 5 heittoihin viime kauden ajalta kisoista. Mä oon kerännyt 5 klippiä plus bonusklipin viime kauden kilpailuista, mistä mä oon tosi ylpeä ja tyytyväinen näistä heitoista, niin tehän voitte heittää sitten heti, niin kun te näette näitä heittoja, kommenttia alas, että mätsääkö teidän mielestä, tai pääseekö nämä heitot oikeasti ne top 5 mun heitoista kilpailuiden ajalta. Ennen kuin hypätään top 5 heittojen pariin, jos 50 000 tilaajaa tulee mun YouTube-kanavalla täyteen, tulee isoin giveaway, mitä ikinä mä oon suorittanut mun sosiaalisissa medioissa. Mä lupaan, että se tulee olemaan tosi iso, tosi massiivinen, ja se kannattaa tilata kanava, niin pääsette näkemään se sitten, jos 50 000 tilaajaa tulee YouTubessa täyteen, joten pistäkää sitä tilausnappulaa painateen, ja mennään videon pariin. Ja viidenneltä sijalta löytyy mun avaus vältä numero 14 Tampere Disc Golf Centerillä ja vielä tarkemmin Tampereen Pro Tourilta. Ensimmäinen kierros ja tosiaan tää 14 väylä on uusi Tampereen tän Disc Golf Centerin takaväylistä. Hyvin vaikea pitkä par femma. Avausheitto, joko sä meet lyhkäsellä avausheitolla ja lähdet siitä lähestymään tätä väylää, tai sitten sä voit lähteä tavallaan haukkaamaan niin sanotusti isompaa palaa ja lähteä hakemaan pidempää avausheittoa, jolloin sun lähäri ehkä vähäsen helpottuu. Se, että jos sä lähdet hakemaan tämmöstä pidempää avausheittoa, niin kun mä lähdin tässä hakemaan, sun pitää hakea semmoista ylivakaata antsaan, joka palauttaa hyvin ja feidaa vielä tavallaan takaisin väylään, tai sitten tosi suoraan, mikä ihan vähän feidaa loppuun, koska oikealla väylän reunasta löytyy vettä sekä mando, joten katsotaan, että mitenkä mä sen suoritin. Tosiaan X1 kädessä ja ajatuksena vaan jänkkää hyvin suureen antsaan ja sitten sitä kautta se kiekko lähtee palauttamaan vielä loppuun. Kiva pieni antsa lähti siihen, hyvä palautus. Ja ai että, skipit sinne aivan sweet spottiin ja siellä sitten sitä oltiinkin. Ja sitten neljänneltä sijalta löytyy itse asiassa Tampereen Pro Tourin myöskin, mutta finaalikierrokselta ja kumpuväylä. 100-metrinen putteriheitto. Sinänsä niin kuin heittona tämä ei ole mitenkään ehkä erikoinen, mutta se, että miten mä sen tässä hetkessä, kun mun piti ottaa Laurille laittaa painetta, kun mä olin monta heittoa perässä ja tosiaan, kun jos sä yrität kivuta sinne kummun päälle sille avausheitolle, niin siinä on tosi pieni se tavallaan landing zone, eli tavallaan alue, minkä sä haluat sen kiekon laskeutuvan, niin se on tosi pieni. Niin se, että sä oot todella lähelle koria, on tosi vaikea tää väylällä. Ja siinä mulla on tosiaan 400 globea 3 kourassa, arvatenkin. Se sama yksilö mä heti hole in one -heiton. Hyvän korkunen, kiva pieni hyzer flippi, näyttää hetken aikaa, että menee koriin. Ja aivan juureen. Siihen ei jäänyt kuin ihan muutamia metrejä pelkästään sitten. Kolmannelta sijalta meiltä löytyy SM-kilpailusta ensimmäisen kierroksen yksi heitto täältä. Ja tosiaan, tää olisi voinut olla vielä korkeammalla tässä mun listalla, mutta otetaan huomioon se, että tää on tapahtunut ensimmäisellä kierroksella, jolloinka ei ollut vielä ehkä tavallaan niin suuria paineita onnistua tai muutenkaan. Että on tavallaan semmonen vähän niin kuin rennompi olotila ehkä pelata siinä niin kuin, ensimmäisten väyliä ja ekan kierroksen aikana pelkästään, niin sanotaanko näin, että matkaa on ehkä 20 metriä ja ajatus tietenkin se, että lähdetään runaamaan ja annetaan hyvä pieni leijutus sinne korille päin ja siitähän kauniisti liihotteli ja hyvin feidaali sinne ja oli myöskin slice-arvoinen suoritus. Oi että. Siis
nyt kun on kattonut SM-kisoja niin pari kertaa jälkikäteen, niin kyllä siis näistä osasta suorituksia tulee kyllä ihan hirveän kylmiä väreitä ihan suorasta, että miten sitä siellä pääkoppa niin sanotusti kestänyt. On se kyllä, se on kyllä siistiä, että tavallaan niin näitä taltioidaan näitä materiaaleja, että niitä löytyy katsottavan YouTubesta, niin niitä on kiva katsella sitä jälkikäteen myöskin itsekin. Ja vähän myöskin analysoida sitä omaa pelaamista, että mitenkä se oma pelaaminen siellä sitten on oikein kulkenut. Ja kakkossijalta meitä löytyy Tallinn Pro Tourin finaalikierrokselta, en muista väylänumeroa, löytyy heitto, joka oli hyvin tärkeä tavallaan tämän pelin kannalta. Mä olin tässä kohtaa, jos muistan oikein, mä taisin olla muutama heiton Joonasta perässä tässä kohtaa ja piti pöydittää muutamia väyliä lopussa. Ja hyvin vaikea 140-metrinen väylä. Piti heittää matala semmonen, tosi suora, pitkän, pieni feidi ja aika kapeeseen tavallaan ränni, vaikka se aika aukee näköinen tämä väylä tässä onkin. Ja 400G muovista D1 kouraa ja antaa vaan pieni haisen releasein siihen. Eiku, muistanko edes oikein? Kyllä siinä taisi pieni, en ole varma oliko haisen release, mutta ihan suoraa, matala ja hyvät skipit ja sinne korin juureen. Hyvin lähelle, ja toi oli semmonen kyllä heitto, mistä mä olin itekin vähän silleen niinku, että wow, että oikeesti mä pystyin heittämään ihan tonne lähelle korea, koska mä koen edelleen, että mun vahvuus on putti, ja kyllä tavallaan viime kauden aikana mä huomasin, että hirveesti on tullut kehitystä tossa niinku drive-pelaamisessa, ja siitä on ollut aika tosi paljonkin hyötyä totta kai. Mutta sitä ei aina usko, että jokaisen tavallaan suoritukseen ehkä itse pystyy, ja sitten ehkä välillä niinku vähän hämmästyykin siitä, että okei, näin oikeasti pääs käymään. Ja sitten ensimmäiseltä sijalta meitä löytyy SM-kilpailujen viimeiseltä kierrokselta, väylä numero 7. Ja tosiaan tässä kohtaa mä olin heiton perässä Joonatania, ja semmoinen pohjustus tähän putti, että mä olin niin kuin pari väylää aikaisemmin laittanut pidemmän putin sisään, millä mä tavallaan olin luonut itselleni semmoisen momentumin, eli mä puhun momentumista siten, että mä olin saanut semmoisen hyvän fiiliksen itselleni, hyvän flow-tilan, missä mä tavallaan olin hyvin itsevarma oikeastaan, mitä mä kaikkea teinkään sillä hetkellä. Ja tässä kohtaa tosiaan yksi heitto Joonatariin perässä, ja ei ollut varaa antaa yhtään heittoa enää eteen, että tää oli vähän niin sanottu niitä pakkoputteja, vaikka eihän mä en ikinä mieti, jos mulla on 20 metriä, että se on pakko laittaa. Mut kyllä mä nyt tiesin sen, että nyt on pakko laittaa kovaa ajoa, että kovaa ajoa, että ei, en mä saa sanoa suusta niinku kattoo tätä puttia. Olihan toi niinku tohon kohtaan vielä ja oli laittanut pari väylää aikaisemmin tommosen tosi pitkän putin, niin siis oli tosi tärkeä. Ja myöskin oman mielen niin kuin kannalta se, että okei, mä pystyn laittamaan nämä kaikki putit pönttöön, missä mä niin kuin ihan sama missä mä oon. Ja siitä lähti semmonen hyvä juna pyörimään ja siinä niin itse asiassa päästään suoraan bonusklippiin ilman mitään katkaisuja. Elikkä mä otin bonusklipiksi tähän näin vielä sitten SM:n viimeiseltä kierrokselta finaalikierrokselta viimeinen väylä. Ja tosiaan tää kokonaisuus on tähän näin niinku bonusklippinä. Avaus, täydellinen, on tässä kohtaa yhden heiton johdossa. Täydellinen avaus. Sitten ollaan hyvällä läheripaikalla lähestymässä korin alle. Ja jos mä tiesin sen, että jos tää lähäri mä saan tosi lähelle koreen, niin mä voitan Suomen mestaruuden. Ja tässä heitossa oli ihan hirvittävät paineet. Vaikka on tosi avointa, yllättävänkin helppo lähäri kyseessä, niin aivan mielettömän paine, että näkee mun reaktiosta, että mä olin tosi niinku iloinen ja onnellinen siitä, että okei, mä sain sen laitettua korin alle. Ja tässä on se putti, mikä edelleen tuo kylmät väreet. Neljä viisi vuotta SM-kilpailujen kultamitalin jahtaamista ja vihdosta viimein se tuli tossa kohtaa. Ja sen takia se on. Tämä olisi voinut olla myöskin ykkösen, mutta tämä oli bonusklippinen, kun tavallaan tämä oli tämmöinen viimeisen väylän kokonaisuus. Niin tämä on semmoinen, mikä on itselle hyvin tärkeä näistä melkein kaikista, koska SM-kilpailut ja Suomen mestaruus, se tuntui ihan hemmetin hyvältä, että se sen vihdosta viimein sai. Mutta siinä oli tämän päivän video. Toivottavasti tykkäsitte. Heittäkää kommenttia, että oliko
top 5 heitossa niitä heittoja, mitä kuvittelitte, vai oliko ihan liibalaiba loibaa. Tilatkaa kanava, että me päästään sinne 50 000 tilaajaan ja päästään suorittamaan se giveaway, mistä mä videon alussa puhuinkin. Mutta ei mitään muuta tässä kohtaa. Kiitoksia erittäin paljon, kun katsotte näitä mun videoita ja te mahdollistatte mun matkaa maailman huipulle. Ja ei muuta kuin, että kiitoksia, kun katsoit, ja me nähdään seuraavassa videossa. Morjesta!